Kalle, te muutitte tänne vuoden 80 taitteessa. Mistä te muutitte ja millainen muutos se oli? Muutto tapahtui Neitsytpolulta tänne ja muutto sinänsä oli helppo, koska se lähti asunnosta, joka oli noin 254 ja täällä oli 104 lisää, että tilaa oli. Ja sitten tauluja oli suunnilleen saman verran, noin 260 ja täällä oli museoksi, kun museo aukesi, niin oli jotain 600 kappaletta ja täällä oli tilaa ripustaa. Ja muuttohan tapahtui just sen takia, että Jussi oli nähnyt sielunsa silmillä, että kun ottaa tuon väliseinän pois, niin tästä tulee hyvä käytävä, missä saa ripustuksen kauniisti esille. Ja miten se ripustaminen sitten tapahtui? Ripustus alkoi siitä, että tuo Repinin kopio oli se silloinen niin uusi, että se oli niin tämmöinen oikea tähti, niin se pistettiin niin käytävän päähän, toiseen käytävän päähän tuli tämä Ilmuunin poika. Ja siitä se alkoi sitten niin se tänne ympäri rakentumaan, että paremmassa olohuoneessa otettiin semmoisia tauluja, jotka oli arvokkaampia ja parempia kehyksiä. Ja sitten huoneelta niin täytettiin seinät. No taidetta tuli aika paljon lisää vielä sen jälkeenkin, niin mihinkäs ne sitten laitettiin? Tilaa oli enemmän kuin Neitsytpolulla ja täällähän oli neliöitä enemmän ja seinätilaa oli hirveän paljon enemmän. Että se ei ollut mikään probleemi. No minkälaista sitten oli asua tällaisen taidekokoelman keskellä? Ei täällä asuttu taidekokoelman keskellä, sitä asuttiin. Niin Jussi asui keskellä kokoelman tietysti siinä huoneessa, mutta asuminen oli täällä arkiolohuoneessa ja keittiössä oikeasti. Toisella puolella liikuttiin vain silloin, kun oli parempia vieraita. Olihan täälläkin taidetta seinillä, eli nyt me ollaan siellä arkiolohuoneessa ja tänne on tehty ripustus sen näköiseksi, kun tämä oli silloin 80-luvulla. Tämä on hyvin paljon samannäköinen tämä ripustus. Se oikeasti ei heitä paljon ollenkaan. Että se on ihan mielekästä kun tulla katsomaan, että tulee 30 vuoden päästä tulee tämä sama huone uudestaan. Hieno elämys. No miten sitä arki-iltoja sitten istuttiin tässä huoneessa? Niin Täällä katsottiin TV:tä ja luettiin lehtiä. Ja stereotkin löytyy. Mitäs niistä kuunneltiin? No se oli silloin kun oli vieraita, niin enemmän soitettiin musiikkia. Jussi soitti marsseja ja ei paljon muuta, oikein enemmän niin kuin metelimusiikkia. Mites kävikö teillä vieraita paljon? Kävihän täällä vieraita tietysti. Jussillahan oli iso tuttava piiri, että kyllähän täällä, mutta on aina oletettu, että täällä olisi käynyt hirveän paljon vieraita, mutta ei täällä nyt niin paljon vieraita käynyt. Että ne oli ne isot juhlat, jotka veti ihmisiä enemmän. Kastanjajuhla, joka oli kerran vuodessa, että silloin saattoi tulla jopa 100 ihmistä niin kuin juhliin ja silloin oli baari ja ruokatarjoilu ja tosiaan 100 ihmistä, niin täällä oli sitten vipinää. No, mites herättikö tämä taidekokoelma sitten vieraiden kanssa keskustelua? Keskusteltiinko paljon taiteesta? Tietenkin, koska eihän nämä ihmiset ollut hyvin usein täällä, että kun asuu tämmöisessä museossa, niin ne taulut ei sillä tavalla näy arkipäivänä itselle. Mutta nämä ihmiset, jotka tulee jostain muualta, niin ne näkee sen toisella tavalla. Ja kyllähän niitä kysymyksiä aina riitti. No, mistä syntyi idea perustaa taidekoti Kirpilä? Taidekoti Kirpilä kyllä syntyi varmasti jo Juhanin vanhempien keräilystä, että niillä oli, en tiedä kuinka paljon tauluja, mutta oli kumminkin aika paljon tauluja. Jussi peri ne taulut ja siitä niin kun se sysäys sitten oikeastaan tuli, että se oli helppo jatkaa. Oli helppo jatkaa taiteen keräämistä, mutta sitten vielä päätös tehdä tämä testamentti niin, että siitä tulee julkinen taidekoti. No, koska Jussi oli
ei ollut lapsia, niin se oli säilymisen kannalta se oli ihan nerokas idea. Ja siitä me saadaan kaikki nyt sitten nauttia. Tosiaan täällä on nautittu jo, täällähän tulee vierailuja päivittäin katselijoita, että täällähän käy kovin paljon ihmisiä. Nykyään käy ja se on tosi hieno juttu. Kiitos Kalle. No kiitoksia.